Jesse Ylönen. Ja nyt Mika Norja lähtee maalin suulta kiekko ränniin. Ja nyt on Reijolalla paikka kokeilla maalia. Ja hän lähtee kokeilemaan. Rasmus Reijola! Ja Rasmus Reijola tekee maalin! Rasmus Reijola maalivahti tekee maalin! Ei, ai, ai, mitä täällä tapahtuu? Rasmus Reijola! Huhhuh! Rasmus Reijola kiskaisee siitä sitten maalin. Siitä tyynesti vaan lätty sinne kohti vastustajan päätyä ja näitä näkee kyllä niin harvoin, että Rasmus Reijola. Koivisto maalin tekijänä ja Kaapo Kähkönen tekee maalin 3-0. Teki sen aikoinaan Mestiksen pudotuspeleissä. Ja avaus läsähtää rysä. Kaapo Kähkönen. Voisiko sanoa, että näyttää sinne fanipäätyyn, että mitä mieltä olette tästä? Näin 3-0. Voi sanoa siinä, että olen tuossa pistepörssissäkin ihan suhteellisen korkealla. Aikaa jäljellä. Numerot ovat 2-3 tällä hetkellä. Järvinen. Ja Järvinen nostaa maalia kohti. Ja Järvinen tekee maalin! 43 sekuntia jäljellä. Olipa rohkea suoritus. 20-vuotias maalivahti Mika Järvinen nostaa kiekon maaliin. Näitä sensaatiota harvoin nähdään. No siis tällaisessa tilanteessa paineen alla, maalin johto, joukkueen vajaalla ja nuori kaveri. Ja Järvinen mietti, että tein vain yhden tänään, ei mennyt oikein putkeen. Joo, mutta aikaa on riittävästi, se tulee hyvin huolelle ja hän oli varmistautunut, että nyt se lähtee. Ei näitä liikaa nää. 59-17 maalin tekijä Mika Järvinen. Ja kyllähän raumalaisyleisö osaa arvostaa tätä. Kyllä. Saa komeet aplodit niin kuin pitääkin. Kyllä. Siis sanoin jo kerran kaiken. Nuori kaveri, nuori maalivahti ja lähtee tällaisessa tilanteessa tollaista yrittää ja onnistuu. Niin ei ihan joka päivä sitä leipää. Ei oo. Olisin coach, niin laittaisin hänet ilman muuta juuri näissä tilanteissa. Koko vaihto aloituksessa, siinä on Kaapolla paikka. Nyt muuten lähdetään hakemaan! Kaapo! Yes! Kaapo Kähkönen! Jumalista, mikä seppä! Ei hyvänä aika, mikä äijä! Siellä on, se painaa keskelle maalia! Ruta siihen ihan pienen kiven! Ei ristous, Kähkönen siirtää 3-0 ja nyt taisi tulla ihan pikku kuti sitten allekirjoittaneelta housuun. Eihän tää jääkiekkopeli voi hienomalla tavalla päättyä. Ei todellakaan. Sähän meinaa tulla aikuisella ihmisen silmään. Maalivahti tekee maalin. Shut up, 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 sh